Era. Hieno pyörä sinulla. Onko se Vekasi? Tämä kuulin kilometrin päähän, kun sä pysäkätit sen. Miksi ihmeessä sä jätät sen mettään ruostaa? Joku on vaikka pölliä sen. Ne paskat löytää kyllä aina etsimänsä. Mun pyörää ei löydä kukaan. Älkä sä sitten huolehdi. Onko tää Teräsmain se? Kyllä. Sillä nimelläkin tätä läävää kutsutaan. Ja minä olen Uski. Virallinen mekaanikko. Kuka sinä olet? Mä oon Hervannasta. Missähän täällä on lähin baari? Se on toi iso valkoinen rakennelma tuolla. Ja yksi juttu vielä, hervantalainen. Muista pysyä erossa hallituksen asioista ja poissa saalistajien tieltä. Tai muuten mä saan ilmaisen prätkän, jos mä löydän sen. Mitä sä Uski tarkoitat? No, asiahan on nyt niin, että tätä kaupunkia... Hyvät naiset ja herrat, seuraa maailman suosituin TV-show, nimittäin Kuolemankehto! Pelisäännöt ovat varsin yksinkertaiset. Kaksi miestä, yksi kehä ja vain toinen miestä kävelee elossa ulos. Eli pelin luonne on todella väkivaltainen. Eli kaikki perheen pienimmät, nyt pois TV:n äärestä. Minä olen Hans Ruoste, tämän illan isäntänne ja vieressäni on Johnny Konga, edellisen turnauksen suvereeni voittaja. Valitettavasti Johnny sai hieman iskuja vasempaan kylkeensä ja ei näin ollen tänään pysty taistelemaan, mutta emmeköhän me saa silti hyvän taistelun aikaiseksi, vai mitä Johnny? No kyllä, luvassa on todella kovaa toiminta, todella kova otteluilta on luvassa. Hyvä, siirrymmekin tässä vaiheessa suoraan pelaajaesittelyyn. Ensimmäisenä vuorossa yleisön ja minun ehdoton suosikkini, saalistajan joukkueessa pelaava Vladimir, jo 12 tappoa tilillään omaava 13 ottelu edessä, onnenlakki on pailla vertaa, siis tämä on jotain todella suurta. Minä en keksi sanoja, kun on Vladimirista kyse. Vladimir on mahtavin taistelija. Ja vastassaan Vladimirilla on yllätyshaastaja, Teräsmaaseen muutama päivä sitten saapunut hermantalainen, joka taistelee hallituksen joukoissa. Mitä ihmettä? Hänhän on tappanut hallituksen miehiä ja muutamia. Mitä helvettiä tämä on? Mitä juonia il duci punoo? Mitä tämä on? Kerro, onko tämä taktiikkaa vai... Tuntematon taistelija, en tiedä hänestä mitään. No ei, tässä auta muu kuin ruveta seuraamaan. Ottakaa popcornit vierenä, vaikka oluttelikin teki järkeä hihana ja valmistautukaa hakkaamaan vaimoon, sillä peli käynnistyy tällä hetkellä ja selosta alkaa nyt. No täällä on tunnelma katossa, hieman katselevat. Katsotaan kun... Jaa, ne kongi kamahtaa! Sieltä lähtee. Siitä näyttää hakemaan, ottelu hakemaan, lähtevän nyt liikenteeseen. Mitä ihmettä, kumpi jakaa ensimmäisen iskun? Hermantalainen, mitä helvettiä? Tämä näyttää todella huolestua. Onko tämä uusi tekniikka ja taktiikka Vladimirilta? Vladimir ei voi tätä ottelua hävitä, hän on niin kova taistelija. Tällainen ruipelo sika hintari ei varmasti häntä pysty voittamaan. Tämä peli on selvää pässilihaa, minä olen lyönyt tästä vetoa. Siinä näemme ensimmäisen todella kovan iskun Vladimirilta, mutta mitä helvettiä tämä on? Vladimir ottaa yllättävän paljon iskuja vastaan verrattuna edellisiin peleihinsä.
Tämä on todella käsittämätöntä. Minä en tätä aivan ymmärrä, mutta silti Vladimir on niin kova taistelija. Pääasia vain, että hän pystyy pitämään onnen lakkinsa päässään, sillä sitä ei ole kukaan häntä pystynyt riistämään. Ja siinä se meni! Mitä helvettiä! Juuri kun mainitsin onnenlaki putoaa, tämä Vladimirin päämeno ei sittenkään. Laitaan täälläkin hattu päähän, sillä Vladimir, ja siitä hän saa onnenlakkinsa päähän iskee todella armotta. Perkele, tämä on mahtavaa taistelua! Tämä on todella mahtavaa, tämä on massiivista kerrassaan. Tämä on juuri sitä, mitä yleisö haluaa. Yleisö on tullut tätä katsomaan, yleisö katsoo, näkee verta, kun... Joo, ei, kyllä, minä olen samaa mieltä. Tänne ei ole tultu mitään kissannaintia katsomaan. Tämä on silkkaa taistelua ja tappoa. Tänne on tultu hakemaan verta, suolenpätkiä ja ruumiita. Ja sieltä Vladimir... tulee isku. Ja sieltä tulee, onko tämä peli on loppu tässä. Ei voi olla vielä. Kyllä, voi olla. Vladimir on niin kova taistelija, että nämä iskuvat ovat niin kovia, että näitä ei kukaan pysty. Siitä vähän verta pyyhitään. No. Tämä on todella kova otteista meininkiä. No. Hermantala on yllättävän kova, mutta tuommoisen ruipelosiaksi ja siinä tuli lopettava isku. Tämä on juuri tuolla. Tämä on pakko nähdä hidastettuna. Studio hidastettuna tämä. Hidastettuna tölytymättä. No niin, ja siinä... Juuli tämmöisiä iskuja, sieltä lentää ja sinne lentää mies. Vladimirin teräsnyrkki on armoton ja katsotaan vielä toista kulmasta. Teräsnyrkki heilahtaa ja hervantalainen on maassa. Tämä on varma tappio merkki hervantalaiselle. Hyvä Vladimir! Vladimir on todella mahtava taistelija, jonka lihakset ovat puhuneet jälleen kerran. Vladimirin öljytyt lihakset ovat jotain ennennäkemätöntä. Minä katselin ne myös iltaisin. Mutta katso, hän nostaa haasta hervantalaisia ja heittää seinään. Todella kuuluu, että Vladimir heittää potkuperän. Onko tämä se? Kyllä! Heittopotku, kyllä! Todella mahtavaa, todella mahtavaa. Tämä on taistelu. Mutta toivotaan, että ottelu jatkuu vielä. Ei toivota. Toivotaan. Vladimir on voittava. No niin, katso nyt. Sinä et ymmärrä näistä taisteluista yhtään. Katso itse. Tämä ei pääty tähän, sillä... Mitä helvettiä, Hervantalainen on pystyssä. Tämä ei voi olla näin. Hervantalainen katsoo. Hiljaa. Sieltä tulee iskuja. Iskun järkeä. Vladimir ottaa vastaan iskuja. Hervantalainen piäksee mestaria. Tämä on isku, todella kammottavaa. Tätä me emme halua nähdä hidastu tuolla studiolla. Älkää laittako sitä iskusta. Vladimir on maassa. Vladimir menee maahan ja uudestaan vielä ei sama. Ei tätä, tätä on millaista pieksemistä, millaista pieksemistä. Tuollaista ei ole ennen nähty. Vladimir voittamaton Vladimir. Tuli konga pois studiosta, viekää tämä sika pois studiosta, viekää tällainen rockeri pois studiosta. Tämä on hirveätä surun näytelmää. Vladimir on maissa. Ei. Vladimir, te ei ole. Ja hyvä puukko. Tätä ei aivan säännöt salli, mutta sillä ei todellakaan ole tässä vaiheessa mitään merkitystä. Pääasia on, että Vladimir selviää. Sieltä hervantaa yrittää jotain täysin kierroa, mutta ei se onnistu kuitenkaan. Haista paska. Vladimir tapaa se sikahinttaree. Kyllä. Tämä on varmaan pässiliha ja siitä ranneviilto. Ja seuraavaksi varmaan näemme kurkuviillon. Kyllä. Tämä tulee olemaan todella mahtava lopetus tälle taistelulle, vaikka on suurin todennäköisyys, että Vladimir menettää tästä hieman pisteitä, koska otti laittoman puukon kätöön. Mitä helvettiä? Piukat. Ei! Nyt täyttää tolle huolestua Vladimir! Vladimir! Mitä? Onnenhattu on pudonnut ja Vladimir on täysin lyötynä! Ei tämä ei olla voi olla totta! Uusinta ottelu! Kelatkaa taaksepäin! Minä selostan uudestaan tämän! Kelatkaa taaksepäin! Umski. Oli muuten helvetin kova matsi. Mä voitin pirusti muttereita sun avulles. Tuliko hankkimaan uutta varustusta? Kun mä kyselisin lasereista. Aa, lasereista. Ne vehkeet on tässä kaupungissa kiellettyä. Saalistajan ja hallituksen yhteissopimuksella. Minkä takia? Ne voi tehdä reijän norttiin. Tiedät varmaan. Kyllä mä nortin tässä yksi päivä tapasin. Hallituksella lasereita tosiasiassa kuitenkin on. Ne salakuljettaa niitä tänne. Mitä kautta ne niitä salakuljettaa? Ja et sitten sano kellekään. Mut niitä roudataan tänne ton yhden teräspansin länsipuolella olevan lahonneen suoaidan kautta. Mä oon ollut niitä pari kertaa tuomassa. Sain ihan hyvät rahat. Niitä on kuulemma huomenna tulossa lisää. Kannattais pysyä pois sieltä suoaidalta. Ei jumalauta! Miehellä on suunnitelma! Morjes, tuutse, mitä äijä? Ei taas kummempaa. Pohdiskelin taas vaan semmoista, että kai sä oot sitten tappanut noi kaikki saalistajat. Kaikki on kuollut. Mä vielä itse tapoin Lesterin, löin tommosen masseteisen päähän. No entäs toi Lesterin paras äijä toi Kössi, niin...
Kai sekin on sitten kuollut meidän. Totta vitu saukata, sen aivoja siivotaan vieläkin sieltä saalistajien päämajan tikkataulukon pois. On varmaan helvettikin jo täynnä, kun kuolekin nykyään kävelee. Hei jumalauta, onks kai sillä kaksoisveri? Hei, ammu se! Ota ihan iisisti, hervantalainen. Il Duce tietää kaiken meidän välisistä bisneksistä. Sä et vaan tiennyt meidän välisistä bisneksistä. Jumalauta! Tää on väijytys, perkele! Ja perse karvoja korvinaan. Pionu. Jes! Hallituksen äijä on joka puolella. Mä tiedän! Vittu, tapetaan ne kaikki satana runkut. Tommonen runkkaarihissu. Hyvä. Okei! Tuli seis! Tuli seis, perkeleen apinat! Sen. Tulkaa. Kassi, hei! Mitä vittua täällä oikein tapahtuu? Tässä jengissä vaihtuu nyt pomo. Onks teillä mitään sitä vastaan, vai? Mulle se ei tosiaankaan sovi. Jos tän jengin hierarkiassa tapahtuu muutoksia, niin siitä on järjestettävä sitten valvotut vaalit. Niin, oliko sulla vielä jotain? Ei mulla oikeastaan mitään ollutkaan, en vaalit. Vittu mä tapasin. Vittu saatana, saatanan kaksinaamainen kusipää! Jätkä on alusta saakka pelannut molemmilla puolilla! Vittu luuleks sä, että sä selviät tästä hengissä? En mä luule, mä tiedän! Kuuliks sä, Vesku? Toi saatana jätkä luulee, että se selviää hengissä tässä. Vittu, että mä tykkään tosta jätkästä. Hauska mies! Mä tapan teet kaikki. Nyt riitti paskapuheet. Viekää toi jätkä tonne tyrmään ja kiduttakaa hengiltä. Teet mulle mitään mahda, mä oon kokenut jo kaikki. Il Duce ei ole tavattavissa, mutta voitte toki jättää viestin. Mä arvasin, että sä tuut tänne yrittää jotain vitu paska juttu. Haistakö se vittu? Kuka vittu on se mies, joka tulee mun kaupunkiin riehumaan ja tappaa mun miehiä? Häntä sanotaan hervantalaiseksi, Il Duce. Järjestäkää sille hervantalaiselle kunnon yllätys. Mies vittu on siitä. Joo. Voi perkele! Täällä on ihan vitun kuuma.
eikä sieltä ketään ole tulossa. Mä haluan mennä kotiin katteleen kuoleman kehtoon. Ketä siellä tänään tappelee? Teidän äijä ja sen veli. Hehe, haluatko sä vittu turpaas? Samaa teidän äijä kysytään ja mutsilla niitä hääpäivä. Mä lähden rupessiin kaljalle.